Jaa, mitäs telkkarista tänään tulee? Isoveikka pyörii taas. Teemana kuka sä oikeesti oot? Kukahan mä oikeesti oon? No urheilija en ainakaan. Hiki tossa tulee jo kateellessa. Mallin mittoihin mä en oo koskaan mahtunut. Mutta minä sanon teille, Hui! minä olen huolissani tästä maailmasta. Olen varma, Tollastako siellä seurakunnassa että on? sinäkin olet ajatellut irstaita ajatuksia. Jeesus pelasta Eipä musta idoliakaan taida tulla, vaikka nuotin vieressä tilaa onkin. Lakamata imevalomainoksen, joka illan tavoit olevansa ensimmäisensä. Ilosi etsit värittä punaiseen, se tuo vartalon liikkeen äärimmäisen. Tämä kaiken keskellä tarjotaan nimen Jeesuksen elämää. Onko siinä mitään järkeä? No miksi sä tule ja katso? Tule ja katso. Tule ja katso. Sä oksennuksesi keskeltä heräät ja vaatteesi huoneen nurkasta kerätäs yksi päivä jäi sulta elämättä. Mihin tämä kaikki vielä johtaakaan? Tämä kaiken keskellä tarjotaan nimen Jeesuksen elämää. Onko siinä mitään järkeä? No miksi sä tule ja katso? Tule ja katso. Tule ja katso.